Boxerin mainospartneria. Ja siihen tulee poro, jolla jalat liikkuu, niin nyt me tehdään kohta vähän, käsitellään tätä poroa ja sitten tehdään animaatio. Avedialle tämmöisiä julisteita ihan komerosta tapahtumaa varten. Me ollaan nyt Nyyriteen workshopissa Kaolla täällä Edutorilla ja me odotetaan, että Nick alkaa vetämään luvalla. Meillä on edustuskunnassa. Ja me ollaan edustettu. Like this. 1 minute it has tables and it's like an office. The next minute it's like a seminar. The next minute it's a group workshop space. The next minute it's a stage. I know there are lavastusrakenteja here. Is that right? So here we have a stage. You may be interested. There are many different kinds of stages. There is not only the stage where you sit rows of chairs. There are many others. This form of theatre is called theatre in the ramp. There are 16 angry villagers! Hang on a minute. I'm not exactly sure. Are you angry? Yeah, it's the problem is, must be really dark outside. Yes. Yeah. So how are you finding your way? We need a torch. You need a torch. Oh, look! It's an automatic one. Fantastic. Okay. I'm down in the cellar and I don't really know that you're there, so I'll just narrate this bit. What's happening? Me otetaan meidän yrityksen promokuvia. Joo. Taas näin perjantai kunniaksi olemme tekemässä yrityksemme hommia täällä ja tänään meillä on tapaaminen asiakkaan kanssa. Niin, on lauantai 10. marraskuuta. Me ollaan töitä tekemässä. Me tehdään flyereita ja sitten asiakasta. Salonkin silkkiä sokerille kokoa palannellaan